Ässien puolustaja Juuso Ketola, miten kesä on mennyt? Kesä on mennyt tähän asti hyvin, että täällä näin liikan kanssa reenattu, tosi kovaa reenattu ja no ei tässä mitään, testitulokset on noussut ja muutenkin hyvin päästy reenaamaan. Hyvin on siis sujunut. Miten tuo liikavauhti muuten, miltä se on treeneissä tuntunut? Onhan se iso hyppy tuosta A:sta tähän liigaan, että tosi kovasti tai kovaa ollaan menty. Ja niin, kehittää se pelaaja, niin kuin tuossa kesässäkin huomaa, että on mennyt eteenpäin jo. Loistavaa. Miten syksyllä koetko, että olet valmis miesten peleihin sitten, kun pelit alkaa? Vaikea sitä on sanoa nyt, että pitää saada harjoituspelejä jäljellä sen, että sitten näkee, kun on pelannut. Mutta lähdetään tosissaan kuitenkin varmaan tavoittelemaan sitä liigapaikkaa. Totta kai lähdetään tavoittelemaan. Hienoa, jos pääsee pelaamaan. Mitä tuo, millainen ihminen itse sitten olet pukukopissa tai kentällä? No, pukukopissa mä oon nyt ainakin ollut tämmönen rauhallinen persona ja joskus sit pääsee valloilemaan toi oma niinku se todellinen persona. Et voi vähän räyhät joskus ja kentällä on semmonen perusporilainen, et vähän vittumaisesti johonkin väliin. Loistavaa. Miten sitten pelaajana, kuka on esikuvasi? Löytyykö joku pelaaja tuolta NHL-puolelta esimerkiksi, jota seuraat tiivisti ja ihailet? No, PK Subban tuolta Nashvillestä. Se on ollut tässä näin hetken aikaa semmoinen pelaaja, jota on tullut katsottua. Onko hän sitten ehkä semmoinen pelaaja, joka itsekin koet olevasi samantyyppinen? No en mä tiedä samantyyppinen, mutta hänen peli on hieno katsoa. Taklaa kovaa ja pystyy tekemään kiekko kanssa aika hienoja suorituksia. Otto Kivenmäki haastateltiin viimeksi ja hän esitti sinulle sellaisen kysymyksen, että onko pelipäivissä joku ruoka, jota yleensä syöt? No ei oikeastaan mitään yleistä ruokaa. Yleensä se on semmoinen pastaruoka, mitä syödään. Yleensä kanapastaa. Toimii yhtä hyvin kuin Jutilalle. Totta kai. Miten sitten ruoanlaitto muuta? Tuleeko kesällä grillattua paljon vai mitäs yleensä syöt? No se vähän riippuu, mitä mutsi ja faija koton tekee. En nyt tiedä, että hirveästi grillattua. Jonkun verran kylläkin. Itse et kuitenkaan keittiön puolella kauheasti touhua. No en mä nyt siellä ihan hirveästi operoi. Joskus silloin tällä. Seuraavana meillä on haastattelussa Lenni Killinen. Mitä Lenniltä haluaisit kysyä? Mitä haluaisin kysyä? Kysytään Lenniltä, että millaista ruoka maistuu kesällä? Tuleeko kiloja paljon lisää? Loistavaa. Kiitoksia Juuso oikein paljon haastattelusta ja tsemppiä. Kiitos.